Moikka! Mä oon Eeva ja tämä on kolmas video DEVAhan eli kokoonpanoystävälliseen suunnitteluun liittyen. Tällä videolla kerron käytännön esimerkkejä DEVAn suunnitteluperiaatteiden hyödyntämisestä. Ensimmäiset esimerkit liittyvät osien määrän vähentämiseen. Seuraavilla dioilla käytän tällaista punaista ruksia kuvaamaan huonompaa vaihtoehtoa ja tällaista vihreää väkästä kuvaamaan parempaa suunnitteluvaihtoehtoa. Muista, että näissä esimerkeissä näkökanta on puhtaasti kokoonpantavuudessa eikä muita näkökantoja, kuten vaikkapa osien valmistuskustannuksia, huomioida. Tässä ensimmäisessä esimerkissä näet aluslevyn integroinnin pulttiin. Eli ensimmäisessä vaihtoehdossa meillä on pultti ja aluslevy erikseen, eli meillä on kaksi osaa, kun taas tässä parannellussa versiossa aluslevy on integroitu pulttiin, jolloin meillä on vain yksi erillinen osa. Tässä näet esimerkin integroidusta jousesta. Eli tässä ensimmäisessä versiossa meillä on kolme osaa. On tämä pohjaosa, sitten on jousi, johon on yhdistetty vipu. Eli kolme erillistä osaa. Parannellussa versiossa kaikki on integroitu yhteen osaan. Eli jousitoiminnallisuus on sisällytetty tähän vipuun hyödyntämällä materiaalin joustavuutta. Eräs helppo ja melko ilmeinen tapa vähentää osien määrää on korvata kiinnitysosat, kuten ruuvit, pultit ja mutterit, napsautusliitoksella eli niin kutsutulla snapfit-liitoksella. Tässä näet siitä esimerkin. Eli napsautusliitos toteutetaan suunnittelemalla erilaisia piirteitä osiin, kuten nämä tällaiset kynnet täällä, jotka pitävät osat yhdessä sen jälkeen, kun ne on napsautettu kiinni toisiinsa. Eli tämä kansi painetaan alaspäin, jolloin tämä osa täältä hieman venyy, jotta ne osat asettuvat nätisti paikoilleen ja pysyvät sitten yhdessä. Eli napsautuskiinnitys se perustuu ainakin yhden osan elastiseen muodonmuutokseen. Kuten on tärkeää, että osat voidaan purkaa esimerkiksi huoltoa, päivittämistä tai kierrätystä varten. Napsautusliitokset on usein hankalasti purettavissa, eli näissä tapauksissa suunnittelijan on kiinnitettävä erityistä huomiota sen napsautusliitoksen suunnitteluun. Esimerkiksi tässä ensimmäisessä kuvassa tuotetta ei pysty purkamaan rikkomatta näitä kielekkeitä täältä. Nämä kaksi paranneltua versiota on mahdollista purkaa, eli tämä tuote, sisempi osa, on mahdollista vetää täältä ulomman osan sisältä pois rikkomatta näitä kielekkeitä täältä. Purettavuudesta on tullut yhä tärkeämpi ominaisuus, sillä erilaiset EU:sta tulevat direktiivit ja lait vaativat tuotteiden korjattavuutta ja kierrätettävyyttä. Tässä on esimerkki moottorin osien määrän vähentämisestä yhdistämällä joitakin osia ja käyttämällä napsautuskiinnitystä mutteri- ja pulttiliitosten sijaan. Kannattaa nyt pysäyttää video ja tarkastella itse näitä tehtyjä muutoksia. Ja tässä taas on esimerkki niitinpoistajasta. Alkuperäisessä suunnitelmassa oli kahdeksan osaa, kun taas uudelleen suunnittelun jälkeen koko tuote on toteutettu vain yhdellä osalla. Pysäytä taas video ja tarkastele itse tehtyjä muutoksia. Suunnittelijan tulisi tietenkin ottaa huomioon laajempi näkökulma kuin pelkkä kokoamiskelpoisuus.
Tämä tarkoittaa sitä, että integroitujen osien suunnittelussa tulisi kiinnittää huomiota myös niiden osien valmistettavuuteen. Eli pitää pohtia sitä, että miten ne osat pystytään valmistamaan mahdollisimman tehokkaasti. Erilaisia valmistusmenetelmiä on esimerkiksi koneistus, hitsaus, taivutus ja valaminen. Jos osat ovat sellaisia, että niistä pitää poistaa paljon materiaalia, niin tällöin koneistus ei varmaan ole kovin kustannustehokas ratkaisu ja materiaalia menee paljon hukkaan. Valuosissa kannattaa huomioida se, että valumuotit ovat kalliita, eli jos osien valmistusmäärä ei ole kovin suuri, niin ne muotit eivät välttämättä maksa itseään takaisin. Tällaiset ohulevytuotteet, mitä kuvassa näkyy, on hyviä vaihtoehtoja kotelorakenteille ja kansille, koska ohutlevyä on mahdollista taivuttaa. Eli DFA:n näkökulmasta säästetään osien määrää, kun yhdestä ohutlevyosasta saadaan taivutettua käytännössä kotelon kolme eri laitaa. Vaikka DFA pitää ruuveja ja kaikkia muitakin kiinnitysosia tarpeettomina osina, useimmissa tapauksissa niistä ei kuitenkaan ole realistista hankkiutua täysin eroon. Jos ruuveja tarvitaan, niin tulisi suosia helposti käsiteltäviä ruuveja. Eli tällaisten urallisten kantojen sijaan tulisi suosia torx- tai ristipääkannallisia ruuveja. Erityisesti automaation näkökulmasta nämä torx- ja ristipääruuvit ovat paljon helpommin käsiteltäviä. Ne mahdollistavat työkalun itse paikoittumisen tai keskittymisen tänne ruuvin kantaan. Ja lisäksi ruuvin väännin pysyy vakaampana, se ei lipsu samalla tapaa kuin käytettäessä tämmöisiä urakantaisia ruuveja. Seuraavaksi käyn läpi joitakin osien ominaisuuksia, jotka auttavat osien paikoittamisessa ja orientoinnissa tai estävät virheet kokoonpanoprosessissa. Yksi hyvä tapa parantaa kokoonpantavuutta on tehdä osista symmetrisiä, jolloin ne sopivat tuotteeseen kumminpäin vain. Tällöin kokoonpanijan ei tarvitse kiinnittää huomiota siihen, kumpi puoli osasta on kyseessä ja miten päin se tulisi koota. Tässä on esimerkki yksinkertaisesta sylinterimäisestä osasta, jossa sen sijaan, että viiste olisi vain yhdessä päässä, se viiste on toteutettu samanlaisena osan molempiin päihin. Näin ollen osan kokoonpanosuunnalla ei ole mitään merkitystä. Jos et voi tehdä osista symmetrisiä, niin toinen vaihtoehto on tehdä osista selvästi epäsymmetrisiä. Eli tässä kuvassa tämä levyosa on kyllä epäsymmetrinen, sillä tämä reikä on vain täällä toisessa kulmassa, mutta tämä ei kuitenkaan estä osan kokoamista väärin, sillä tämä osa on mahdollista kiepsauttaa toisin päin, jolloin tämä reikä tulisikin tälle puolelle. Tässä paremmassa suunnitelmassa tähän levyosaan on toteutettu tämmöinen ylimääräinen uloke, jotta osa on mahdotonta asentaa väärinpäin, eli tätä ei voi enää kiepsauttaa toisinpäin. Mutta tässä kohtaa on pohdittava sitten kokoonpantavuuden ja valmistettavuuden välistä kompromissia. Eli tämmöinen ylimääräinen uloke, miten se nyt onkaan toteutettu, niin se vaatii ylimääräistä prosessivaihetta. Se vaatii joko materiaalin lisäämistä tai vaikkapa osan taivuttamista. Lisäksi se voi vaikuttaa tuotteen ulkonäköön kielteisesti, eli mikäli tämä on tuotteessa näkyvä osa ja mikäli tyyli on tärkeää
loppukäyttäjän näkökulmasta, niin silloin ehkä tämmöinen uloke ei ole ehkä viisas valinta. Tässä on esimerkki siitä, kuinka epäsymmetrisiä ominaisuuksia voidaan käyttää osan suunnan tunnistamisen helpottamiseen kokoonpanon aikana. Tässä ympyränmuotoisessa levyssä on 4 reikää, jotka ovat itse asiassa eri kokoisia, vaikka sitä ei tästä kuvasta huomaakaan. Eli osa voidaan asentaa tuotteeseen vain yhdellä tavalla. Osan suunnan havaitseminen on kuitenkin hyvin vaikeaa, koska reikien kokoeroa ei helposti havaitse. Tässä parannellussa tuotteessa on ympyrästä leikattu yksi sivu tasaiseksi. Ja nyt oikean suunnan havaitseminen on helppoa sekä automaattisessa että manuaalisessa kokoonpanossa. Tällaiset epäsymmetriset ominaisuukset suudet auttavat suuntaamaan osia oikein päin, esimerkiksi osia syötettäessä. Mikäli mahdollista, tämmöisiä erikätisiä versioita osista kannattaisi välttää. Eli tämmöiset oikeakätiset, vasenkätiset versiot, ne aiheuttaa sekaannuksia kokoonpanolinjalla. Ne voidaan asentaa väärin ja voi syntyä epäselvyyttä siitä, mikä osa kuuluu minnekin ja miten päin. Tuotteita suunniteltaessa pitäisi välttää tilanteita, joissa osan paikottaminen pitäisi tehdä ilman näköyhteyttä. Eli tässä ensimmäisessä tapauksessa kokoonpania ei näe tuota alempaa reikää. Eli tanko on sijoitettava sinne reikään vähän niin kuin sokkona. Tässä parannellussa versiossa sokkona asentaminen vältetään, koska tuote on suunniteltu siten, että tämä tanko asettuu itsestään sinne alempaan reikään. Eli tuo ylempi reikä pitää huolta siitä oikeasta tangon asemoinnista tuonne alempaan reikään. Näin ollen ei edes ole välttämätöntä nähdä, että missä se oikea asennuspaikka on. Osat tulisi suunnitella siten, että ne voidaan asettaa ensin paikoilleen ja vasta sitten sen jälkeen käyttää voimaa niiden kiinnittämiseen. Tässä ensimmäisessä kuvassa tilanne ei ole näin, eli tässä kuvassa jousta on työnnettävä alaspäin samanaikaisesti, kun asennetaan tätä laattaa ja mutteria. Parannellussa tuotteessa taas on lyhyempi jousi, jolloin tämä laatta ja mutteri voidaan asettaa oikeille paikoilleen ja vasta sitten sen jälkeen tarvii käyttää voimaa. On myös muistettava, että valmistusprosessissa on aina jonkin verran epätarkkuuksia. Sallittu vaihteluväli määritellään toleransseilla. Ja erittäin tiukojen toleranssien määrittäminen tarkoittaa, että osien valmistus tulee kalliimmaksi ja siksi tiukat toleranssit ei ole järkeviä. Näiden epätarkkuuksien vuoksi tämän kahvan sijoittaminen tähän aluslaattaan voi olla mahdotonta, mikäli nämä reijät tai reikien paikoissa on epätarkkuutta. Olet varmaan törmännyt tällaiseen tilanteeseen joskus jotain huonekalua kootessasi. Tämä paranneltu design mahdollistaa helpon kaavan kokoamisen, vaikka tässä reikien välisessä etäisyydessä olisi mittaepätarkkuutta. Tai vaikka kahvassa itsessään olisi mittaepätarkkuutta. Eli tämä vähän isompi reikä mahdollistaa sen, että kahva on silti mahdollista asentaa. Ja toinen reikä, tämä pienempi reikä, pitää silti huolta siitä kahvan oikeasta sijoittumisesta tähän laattaan. Viisteet ja pyöristykset auttaa asettamaan kaksi osaa yhteen. Ne ikään kuin itse paikoittavat
osia yhteen. Mietitään tätä ensimmäistä versiota ilman viisteitä ja pyöristyksiä. Eli nämä kaksi osaa on asennettava hyvin tarkasti yhteen, jotta ne saadaan kootuksi. Jos kyseessä on tiukka istuvuus, eli tämä reikä on hyvin pieni suhteessa tuohon tappiin, niin voimaa on käytettävä paljon samanaikaisesti asemoinnin kanssa. Ja aiemmin opittiin, että yhtäaikaista asemointia ja voimaa tulisi välttää. Näissä paranneluissa tuotteissa on hyödynnetty viisteitä, joko toisessa osassa tai molemmissa osissa. Eli vaikka osat ei olisikaan täydellisesti kohdistettu yhteen, esimerkiksi robotin epätarkkuuksien vuoksi, niin osat asettuvat silti vähän niin kuin itsestään ja mahdollistavat näin laadukkaan kokoonpanon. Lisäksi se asemointi tapahtuu ennen kuin tarvitsee käyttää sitä voimaa. Osien asemoinnin helpottamiseksi voidaan käyttää myös muita ohjaavia piirteitä kuin viisteitä. Tässä ensimmäisessä kuvassa näiden kahden levyn tulisi asettua yhteen siten, että nämä reiät täällä on linjassa keskenään, jolloin niihin voidaan asentaa pultti. Ja sama tilanne on tässä toisessa kuvassa, eli näiden reikien pitäisi osua juuri kohdilleen, jotta se pultti voidaan asentaa. Tämä ei ehkä vaikuta kovin vaikealta, mutta joka tapauksessa se tarkoittaa, että useita osia on pidettävä paikallaan yhtäaikaisesti, jotta kokoonpanotehtävä, eli se pulttien kiinnitys, voidaan suorittaa. Näissä paranneluissa tuotteissa on hyödynnetty itsepaikoittavia piirteitä poistaan tämä tarve usean osan yhtäaikaiselle asemoinnille. Esimerkiksi tässä ensimmäisessä tapauksessa tämä levyssä oleva reikä huolehtii osien oikeasta asemoinnista ja pitää levyn paikallaan. Ja silloin nämä reiät täällä asettuvat automaattisesti kohdalleen. Ja osia ei tarvitse pitää yhdessä, kun pultit asetetaan. Viimeisessä kuvassa on täällä sivussa tämmöinen ylimääräinen kynsi, joka huolehtii näiden reikien oikeasta sijoittumisesta ja linjauksesta. Yksi DFA:n pääperiaatteista on pyrkiä suoraviivaisiin liikkeisiin ja suosia erityisesti ylhäältä alas suuntautuvaa kokoonpanosuuntaa. Tämä ensimmäinen kuva näyttää tämmöisen ei-toivotun tilanteen, jossa akseli on asennettava täältä sivulta ja se vaatii tarkkaa liikettä, jotta se saadaan menemään myös tuolta toisesta reiästä ulos. Parannellussa versiossa kokoonpano voidaan nyt suorittaa ylhäältä alas, koska reiät on korvattu tällaisella avoimella rakenteella, joka sallii akselin napsautuskiinnityksen ylhäältä alaspäin. Osien kokoonpanoon on aina oltava riittävästi tilaa. Tämä tarkoittaa siis tilaa itse osille, mutta myös tilaa kokoonpanoprosessin aikana tarvittaville työkaluille. Tämän ensimmäisen tuotteen kokoonpano on vaikeaa, koska ruuvit on asetettava ja kiinnitettävä tänne laatikon pohjaan aivan näiden laatikon sivujen lähelle. Eli ruuvin vääntimelle ei ehkä ole tarpeeksi tilaa. Tässä parannellussa tuotteessa nämä sivureunat on sisällytetty tähän kansiosaan, eli nyt ne tarvittavat ruuvit on helppo asentaa paikoilleen ja kiristää, koska sivureunat eivät ole asennuksen tiellä.
Nyt kerron joitakin esimerkkejä siitä, miten voidaan tukea osien helppoa käsittelyä ja syöttöä kokoonpanoprosessin aikana. Jotkut aiemmin esittelemistäni asioista, kuten symmetrisyys ja epäsymmetrisyys, liittyvät jo tähän aiheeseen, koska ne helpottavat osan asennon tai sijainnin tunnistamista syöttölaitteessa. Ensiksi haluan käyttää hieman aikaa selittääkseni, mitä termi syöttö itse asiassa tarkoittaa. Eli syöttö tai syöttäminen on toiminto, jossa osat tuodaan kokoonpanoasemalle siten, että työntekijä tai kokoonpanorobotti tai muu automaatiolaite voi tarttua niihin ja suorittaa sen varsinaisen kokoonpanotoiminnon. Se on erittäin tärkeä osa kokoonpanoprosessia, vaikka se ei itsessään lisää tuotteen arvoa. Eli jokainen osa on toimitettava kokoonpanoasemalle jollakin tavalla. Ja erityisesti automaattisessa kokoonpanossa tämä on tärkeä aihe, sillä jokainen osa tarvitsee oman syöttölaitteensa. Osia voidaan syöttää eri tavoin, esimerkiksi ihan irtotavaralaatikosta, jossa osat ovat satunnaisessa asennossa ja järjestyksessä. Tai sitten toisena ääripäänä on käyttää tietylle osalle suunniteltuja tarjottimia ja tarjotinsyöttölaitteita, jossa jokaisella osalla on ennalta määritelty paikka ja suunta tarjottimella. Kun suunnitellaan tuotteen osia, on otettava huomioon, miten osat sijoitetaan ja asemoidaan syöttölaitteessa. Millaisia ominaisuuksia tarvitaan esimerkiksi mekaaniseen orientointiin tai suunnan havaitsemiseen konenäön avulla? Osan geometria vaikuttaa siis osan syöttämiseen, mutta sen lisäksi se vaikuttaa osien käsiteltävyyteen. Esimerkiksi onko osassa pintoja, jotka mahdollistavat niihin tarttumisen tarttuja sormilla tai imukupilla. Lisäksi, onko tuotteen eri osissa samankaltaisia geometrisiä piirteitä ja ovatko ne samankokoisia, jotta samaa tarttujaa voitaisiin käyttää useiden eri osien käsittelyyn. Saattaakin olla viisasta yhtenäistää tarttumispisteet useissa osissa, jotta tarttujan uudelleenkäyttö on mahdollista. Ei ole järkevää suunnitella osia, joiden käsittelemiseen tarvitaan jokaiselle oma tarttuja. Tämä kuva näyttää painajaismaisen tilanteen kokoonpanoasemalla. Osat takertuvat toisiinsa. Ihminen luultavasti selviytyisi tämmöisestä tilanteesta, vaikka se olisikin erittäin ärsyttävää. Toisaalta aikaa menee haaskuun ja toiminta on hyvin tehotonta. Mutta automaation näkökulmasta tämä tilanne olisi aika lailla mahdoton käsitellä. Siksi osat tulisikin suunnitella siten, että niissä ei ole ominaisuuksia, jotka aiheuttavat toisiinsa takertumista. Eli tällaisten avomuotoisten rakenteiden sijaan tulisi suosia suljettuja rakenteita. Suljetut muotorakenteet eivät tietenkään täysin estä osien takertumista toisiinsa, mutta ne voivat merkittävästi vähentää sitä. Olisi hyödyllistä, jos osat suunniteltaisiin siten, että ne voidaan pinota päällekkäin. Tämä auttaa varastoinnissa, mutta myös osien syötössä, koska osat voidaan tuoda kokoonpanoasemalle siististi pinottuina. Kuitenkin, jos osat varastoidaan pinoissa, on varmistettava, että ne eivät kiilaudu tiiviisti yhteen. Siitä tulee ongelmia, mikäli robotti yrittää tarttua vain pinon ensimmäiseen osaan, mutta koko pino seuraa mukana. Eli esimerkiksi tässä ensimmäisessä tilanteessa osat voivat jumittua tiiviisti yhteen, jos niitä pinotaan paljon päällekkäin. Tällaisen kiilautumisen ja takertumisen estämiseksi voi suunnitella erilaisia lisäpiirteitä, kuten tässä tapauksessa tuollainen tappi ja tuolla tuommoinen reunus, jotka estää osia kiilautumasta toisiinsa kiinni.
Lopuksi tähän on vielä koottu listaksi joitakin tärkeimmistä suunnitteluohjeista, erityisesti automaattisen kokoonpanon näkökulmasta. Voit nyt pysäyttää videon ja tutkia listaa itseksesi. Tähän päättyy DFA-aiheen kolmas video. Kiitos kun kuuntelit.